meillä ilmanvaihto toimii oikein. Tämä on hyvin tyypillinen ajatus myöskin vanhemmissa taloissa asuvilla ihmisillä. Mä oon Kyösti Havia ja kerron nyt, miten ilmanvaihdon tulisi toimia. On ymmärrettävää, että asunnon ilmanvaihto on kokonaisuus. Ja se toimii sillä tavalla, että keittiöstä poistetaan ilmaa, jotta sieltä lähtee ne ruoan tuoksut ja kosteudet ulos. Vessasta, jotta sieltä lähtee hajut suoraan pihalle. Ja pesuhuoneesta, jotta saadaan se kosteus sieltä suoraan ulos. Myös vaatehuoneessa on hyvä olla poistopiste, jotta se vaatehuoneen vaatepölyt lähtee ulos. No korvausilma sitten tuodaan olohuoneeseen sen takia, että siellä istuskellaan, vietetään iltaa, ja makuhuoneisiin, koska siellä nukutaan, saadaan raikkaassa ilmassa nukkua. Ja näin tämä kokonaisuus toimii niin, että kun puhtaaseen tilaan tuodaan se korvausilma, se kulkeutuu sieltä sinne poistopisteisiin ja näin se koko talon ilma huuhtoutuu. On tärkeää, että tämä kokonaisuus toimii ympäri vuoden. Nyt tähän meillä on korvausilman kanssa semmoinen ongelma, että jos meillä on siellä venttiilit, niin ollaan jo paremmalla tolalla. Mutta kun ulkona ilma jäähtyy, niin silloinhan sieltä tulee verontunnetta. Ja sehän on helposti korjattavissa, kun laitetaan venttiili kiinni. Jes, meillä ei ole enää verontunnetta, mutta ei meillä ilmanvaihtokaan toimi oikein. Korvausilma tulee mistä tulee. Ja nyt tähän pitää saada ratkaisu. Me ollaan Finluftissa pitkään ratkottu tätä ongelmaa ja halutaan, että ihmiset pystyy pitämään sen korvausilman myös auki ympäri vuoden. Me ollaan kehitetty ratkaisu, millä saadaan mahdollisimman miellyttävästi se korvausilma asuntoihin ympäri vuoden. Mikäli tykkäsit tästä videosta, jaa ihmeessä eteenpäin ja tutustu lisää aiheisiin finluft.fi ja sieltä löytyy myös ilmanvaihtokoulu, jossa on paljon yksinkertaista ja tärkeää asiaa.